Mikä toi? Kuoliko? Hyi. Oi! Mitä vittu? Mikä se oli? Se päästi irti. Kerrasta juttuu se vaan kaatu vittu. Seks! Vittu. Mikä vittu se on? Se on. Mikä tuo on? En tiedä. Mitä se lukee? Spook. What? Spelko kuollee? Mä en tiedä Mikä tää on? Privacy terms. Sitä on catch-up. Miten tää toimii? Ai! Ja varmaan kuolee tonne, mä painun vittuun tää keilahallista. Vesimakkara, vesikarhu. Äitis näköinen enää snussio. Mä tulin kuvaa mun maideita. Mä oon lenkillä. Mä hukkasin Matiaksen taas tänne Tampereelle. Koiranluita.